No niin, täällä ollaan nyt herra Koivun kanssa ja etittiin vaahteroita täältä tontilta. Täällä oli pari pientä, mutta sitten tätä mahlaa kannattaa ottaa kuitenkin näistä vähän iäkkäämmistä puista, mitkä on siis vähintään 20 senttisiä. Sitten tuli tässä aamulla suihkussa mieleen pari pointtia vielä, mitä ei tullut siihen artikkeliin. Eli just se, että miten syvälle pitää porata ja sitten missä kulmassa. Ja sitten me halutaan näyttää myös se, että miten sitä käytännössä tulee sieltä. Että sieltä voi tulla niinku pari tippaa tiettyyn aikaan vuorokaudesta, mutta sitten kun se jättää siihen vuorokaudesta ja pariksi, niin kyllä se ämpäri sitten täyttyy. Mutta nyt me niin näytetään, mistä on kyse. Eli ilmeisesti tänään on käyty Clas Ohlsonilta hakemaan tämmöinen käsipora. Mäkin mietin, onko käsiporat, onko semmoinen niin porakone, mutta ei, siis se onkin niin tällainen vehe. Eli nyt niin sitten... Tää niin opataan. Meikä ei ole meistä se partiolainen. mutta joten sitäkin hauskempi video tulee tästä. Tässä on just se idea, että jos meikä osaa tehdä tän, niin sitten osaa ehkä lukijakin. Tämäkin käytiin eka väärinpäin. Oikein. Sieltä. Joo. Okei. No niin, saatiin poraehjänä ulos. Jalat alkaa jäätymään sieltä. Ja okei, tää varmaan tarvii terän vielä. Onko täällä? Clas Ohlson mainos. Joo. Tässä on tää leikki. Mitäs toi terä on? Eikö se siellä ollut? Okei. Eli tommoset 12 millisen terä suunnilleen, niin jollain 4 € näytti maksavan Clasulla. Okei. Keräysastiana perus vesikanisteri. Sen saa vielä tohon lumeen vähän ehkä tuettua. Okei, eli tää menee varmaan jotenkin tänne tai jotain. Joo, mä vai onnistuu. Eli siis, olisiko näin? Kyllä. Tosta kun pyörittelee tarpeeksi, niin se... Meneekö se nyt oikeaan suuntaan? Sitten pitää pitää kiinni samaan aikaan, kun sitä... Katsotaan, vaihdetaan. Joo. Noniin. Jalat kyllä. Ottaa osuvaa. Heitään terä kiinni. Kestää kehtä. Kohta saa mahlaa. Pakka toista. Joo. Kohta. Tulee. Näin, ja sitten tosiaan toi reikä, niin pikkusen yläviistoa porataan silleen, että se mahla nyt luontaisesti lähtee sit valumaan, mutta kuitenkin, että... No joo, siis... Jätti se hyvän korkeuden, että ihan pieni pätkä letkuu, mutta tohon noin suunnilleen. Kyllä. Sitten vaan lähdetään poraan. Wow. Kyllä tietty semmonen akkukäyttöinen vesi on vähän tehokkaampi ja kätevämpi, mutta me ollaan survival porukka. Niinpä. Ei olla survival. Etkö kyllä shoesit hakemassa? Shit. No, siellä. Tuore puu on ehkä vähän kuitenkin sitkeä tavaraa käsittelyä. Niin varmaan nytkin on kuitenkin pakkasta ollut ja varmaan edelleen. Niin. Ei katsota pahalla, jos joku käyttää sähköporaa. Yeah. Jatketaan video kohta, saadaan tää reikä aikaiseksi. Okei. Stay tuned. Joo. Joo. Ja miten syvälle se on tarkoitus siis porata sitten? Just joku semmonen senteiso, nyt katsotaan toi terä. Yleensä jotain tommosta aika hyvä. Ja se olisi 5 senttiä. Joo, että se tulee kuitenkin niinkin syvältä. Ihan reilusti. Okei, joku mä olin ajatellut, että se mahla ehkä olisi ihan jossain niin kuin ihan siinä heti, mutta... Joo, se kuitenkin menee siellä kaikissa niissä puin syyssä. Niin mitä enemmän me rikotaan niitä syitä, niin
sitä enemmän sitä pääsee valumaan. Mutta just ettei kunhan koko puu halki leikkaa, että Joo. se menee sitten vähän liian. Ja työnnetäänkö se letku sitten ihan sinne pohjalle asti? Ei, kun se kannattaa just silleen, että se tarvii olla tiivis sen takia sen reijän, että kun saadaan se siihen niinku nokalle. Niin nokalle, niin kaikki, joo. Valuu siihen putken kohdalle ja sitten ne lähtee sitä putkeen. Joo, eli just, että reikä voi olla joku 5 senttiä ja sitten sitä työnnetään vain joku vaikka sentti sinne esimerkiksi tai jotain. Joo, no niin. Ja just tää ylävirta. Joo, no nyt meikä alkaa oivaltaa tän homman. No. Mut joo, jatketaan vaikka kohan reikä on valmis.